otetaan tänne toi Suomen pääministeri Alexander Stubbin sisään parin muutaman ministerin kanssa ja päästä suorittaa ihan virallinen vihkiminen. Ruutulippua heiluttaa nimittäin pääministeri tässä puolella. Haluatko tietää, miltä elämä näyttää järpin sille? Pikkusen täällä silleen. Se ei pyöri ihan pyöriä. Mistä puolueesta te olette? En tiedä, me olemme. Kiitos. Kiitti. Ja te teette tän normaalilla pikoilla. No näin, sit on tehty. Joo. Aika montakin kertaa. Hei, on tähän sellainen haaste. Mä näytän hei sulle hypyn eteen ja sit sä teet saman perässä. Tämä on tosi kiva ja kiitos siitä, että te olette olemassa, koska tämä on ihan hemmetti hyvä brändi Suomelle tuolla ympäri maailmaa. Se on oikeasti kova. Tämä on tällainen liikuntakeskeinen. Tästä kaikki alkaa.